No niin, tervehdys täältä Pukin pajasta. Nyt on pitkä akseli siinä ruustukissa kiinni ja paksut kuparilevyt välissä, ettei tule jälkiä. Meillä on rakennettu tähän liukuvasara 16 millin tangosta. Ai saatana, se oli kuuma. Just hitsasin ton mutikan tuohon päähän. Ja on kunnon jööti, että voimaa on nyt. Täällä on akseli on jumissa tuolla sisällä ja tästä on purettu sellainen roskikseen menevä kulmavaihdesysteemi pois ja nyt pitäisi saada vedettyä toi tuolta ulos. Katsotaas, onnistuuko se tällä viritelmällä. Aika tiukka tosiaan liikkuu. Tässä on hillitön voima tämmöisessä monen kiloa. Paljon täytyy painaa 4-5 kiloa tää akselin päättä. Ei se ollut vaikeeta. Sieltä se lähti. Noin. Nyt me päästään koneistaan ton akselin päätä sitten. Jos se mahtuu sorviin niin, ettei tarvitse porata seinää ulkoseinää reikää, kun vaikka ottaisin sen tästä tukilaakerin kannatukseen tuolla aivan toisessa päässä, niin menee kyllä pituus tosi tiukalle. Mulla on toi sorvin pää joku 70-80 senttiä tosta tallin seinästä, niin siinä on tarkoitus tehdä joskus saa reikää, että voisi taas pitkät kappaleet työntää siinä ulos. Tämänkin pääsisi sorvaa ihan tuossa pakan vieressä, mutta katsotaan ja kokeillaan. Tää oli vaan tämmönen pikavideo. Kun voima pitää saada kohdistua oikeaan paikkaan, niin silloin se lähtee. Kiitos ja moi.